Pekka Kivisalo ja meidän yritys on Keskusgalleria, joka sijaitsee Kyttäläkadulla Tampereen ytimessä. Me ollaan toimittu tässä samassa liiketilassa jo 18 vuoden ajan ja lähes samaan aikaan ollaan saatu olla mukana Tammerkosken yrittäjissä. Olemme yrittäjäpariskunta ja hoidamme Keskusgalleriaa kahdestaan. Meillä on molemmilla omia vastuualueita, mutta toki pystymme tarvittaessa hoitamaan molemmat lähes kaikkia gallerian töitä. Liiketoimintamme on taiteen osto, myynti ja välitystoiminta sekä vaihtuvien taidenäyttelyiden järjestäminen. Taidemarkkina on muuttunut hurjasti näiden vuosien aikana. Silloin kun mekin aloitettiin, niin lähes suuri osa liikevaihdosta tuli vanhan taiteen myynnistä, mutta tällä hetkellä myymme lähes pelkästään nykytaidetta nykytaiteilijoilta. Teemme yhteistyötä useamman 10 suomalaistaiteilijan kanssa ja valtaosa heistä on koulutuksen saaneita ammattitaiteilijoita. Toki me pyrimme löytämään ja esittelemään myös uusia nimiä taidekentälle. Liiketilamme jakautuu 2 osaan. Taideliikkeen puolella on non-stoppina uusiutuva valikoima eri taiteilijoiden erityyppisiä teoksia, yhteensä useita satoja. Näyttelytilassamme järjestämme noin kalenterikuukausittain vaihtuvia taidenäyttelyitä, niin yksityis- kuin ryhmänäyttelyitä. Eli myyntivalikoimamme laajenee sitä kautta useilla 10 teoksilla joka kuukausi. Valikoimamme sisältää maalauksia, grafiikkaa, pronssiveistoksia, lasiteoksia ja keramiikkaa. Etenkin suomalaisten lasitaiteilijoiden teokset kiinnostavat entistä enemmän. Vaihtuvat näyttelyt mahdollistavat myös tärkeimmän markkinointitapahtumamme, eli kerran kuukaudessa järjestettävät avajaiset. Meidän tavoitteenamme on ylivertaisen hyvä ja sujuva asiakaspalvelu. Paljon saamme kiitosta nimenomaan kotisovituspalvelusta. Eli se toimii niin, että asiakas valitsee kiinnostavat teokset, jotka tuomme kotiin tai toimistoon katsottavaksi. Ja siellä saa sovittaa omalle seinälle ja valitaan sitten yhdessä, että mikä on se paras teos siihen tilaan. Ja tämä palvelu ei maksa mitään eikä velvoita mihinkään, joten taiteen hankkiminen kauttamme on helppoa ja turvallista. Autamme toki myös teosten ripustuksessa, eli siihenkin saa kauttamme ammattimaisen avun. Ja meillä on myöskin usein tapana, että kun uutta teosta laitetaan seinään, niin autetaan niitä vanhojakin, koska usein siirtyy sitten joku vanha tieltä pois ja uuteen paikkaan, että saadaan uutta taidetta mahtuu seiniin. Parasta meidän työssämme on ihana asiakaspalvelu ja upeat asiakaskohtaamiset. Hienot kodit, todella persoonallisia koteja, mitä saamme nähdä ympäri Suomea. Tietenkin myös meidän taiteilijayhteistyökumppanit ovat hyvin persoonallisia, upeita tyyppejä. Haastavia hetkiä on tuonut tämä suhdanneherkkä ala. Välillä on ollut toki aika vaikeitakin hetkiä, mutta niinhän nämä yhteiskunnan tilanteet ja kriisit meille kaikille aiheuttaa. Mutta kaikesta niistä on selvitty, kun on ollut intoa ja paloa asiakaspalveluun sekä myöskin nimenomaan tähän kivijalkayrittäjyyteen, minkä puolesta puhujana aina haluaa olla. Toki myös perheyrittäjyys on iso vahvuus kaikissa haasteissa. Yleensä se on niin hienoa, että kun se tuki ja paras parraaja löytyy hyvin läheltä. Yrittäjyys merkitsee meille mielenkiintoista ja sopivasti vaihtelevaa työtä, jossa voi vaikuttaa omaan työhönsä ja yrityksen toimintatapoihin. Meille kunnia-asiana on rehellisyys ja että asiat hoidetaan säntillisesti. Tulevaisuuden suhteen meillä on toiveena, että saisimme olla yrittäjinä tällä erittäin mielenkiintoisella alalla myös tulevaisuudessa. Pidetään yhdessä Tampereen keskusta vetovoimaisena myös tulevaisuudessa. Valinta vuoden yrittäjäksi oli todella mieltä lämmittävä kunnianosoitus yrittäjäkollegoilta. Nöyrä kiitos siitä.